Oi Eksu! Oi! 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 Mitä? Sä oot ihan luminen. Mä en olekaan ennen varmaan videota talvella tehnyt, mutta Eksulla on tämmönen valtava talvikarva nyt. Eksu siis elää pihatossa niin kuin ympärivuotisesti, niin siksi hänelle nyt tommonen sitten niinku tuleekin. Mä en halua, että Eksun selästä jää märkä, joten mä otan lumet aina pois tämmösen kanssa, niin sitten sitten Eksusta tulee kuiva poni, koska muuten jos mä nyt laitan tohon satulan, niin nämä lumet sulaa sinne satulan alle ja sitten hänestä tulee märkä ja hänellä tulee kylmä, joten siksi mä otan nämä lumet aina tämmösen kanssa pois. Tää hänen talvikarvansa on kyllä niinku aivan mahtava. Ihana. Tällainen ihanan pikkuinen pörrönen shettis. Pikkuinen pörrönen shettis olet. Kauhean kokoinen talvikarva. Se on sit kiva aina keväällä, kun on tämmönen talvikarva, niin hänestä lähtee aika paljon karvaa sitten. Sain sulatettua hänen jäätyneet tilsat pois. Tuosta lattiasta näkyykin, että täällä on jotain sulateltu. Ja nyt mä laitan hänelle satulan. Mä pistän täällä tämmösen huomiosatulahuovan, koska mä ajattelin mennä maastoon. Nyt täällä on siis sen verran pakkasta, että Eksulle ei tuu tilsoja. Mut noi oli jotkut vanhat tilsat, jotka nyt kun on tullut vähän enemmän pakkasta, niin on sit jäätynyt tonne Eksun kavioihin. Niin siksi mun piti ne poistaa ton veden kanssa sieltä, mutta onneksi nyt ei ole tilsakeli, niin me voidaan maastoilla täällä Eksun kanssa. Mä saan ihan koko aika joka someen kysymyksiä, että milloin tulee uusi YouTube-video, teetkö enää YouTube-videoita ja tälleen. Mut joo, siis teen näitä. Mä vaan teen näitä nykyään aika harvoin, koska tosiaan kun Olivia lopetti aika pitkän aikaa sitten, niin mulla ei ole vaan tullut tehtyä YouTube-videoita, koska mulla on ollut vähän niinku kuvausvaikeuksia, kun mun pitää nykyään kaikki kuvata joko tälleen, että mä pidän itse mun puhelinta kädessä, tai sitten että mä laitan mun puhelimen johonkin kuvaamaan, niin ei ole ketään kuvaajaa. Ja sitten esim. Niitä sketsejä oli kiva tehdä ja tälleen, mutta nyt mä en voi enää niitä tehdä, joten siksi mä teen vähän harvemmin näitä videoita. Eksu jostain syystä ihan hirveästi nyt jännittää. Tää on niinku ensimmäinen kerta, kun me ollaan menty tätä maastoreittiä silleen, että on tullut näin paljon lunta, niin ehkä se on joku syy siihen. Mutta hän on nyt siis säikähtänyt jo ainakin 2 kertaa sillä, että hän on lähtenyt semmoiseen kivaan pikku pukkilaukkaan. Että me äsken otettiin vähän ravia laukkaakin ja se meni siis niinku tosi hyvin. Et Eksu meni yllättävän hyvin ja oli ihanan innokas. Sitten siis aluksi hän oli vähän silleen, että en suostu liikkua, kun hän ei siis tykkää yhtään talvesta. Niin aluksi hän oli vähän silleen, en suostu liikkua, haluan takas talliin ja tälle. Nyt hän on yhtäkkiä ihan hirveä innoissaan. Niin kuin, että siis hän tuossa äsken kun laukattiin, niin hän päästeli siinä semmosia ihania pikku ilopukkeja. Tai ei niin ehkä pukeiksi sanoa, oli vaan semmoista perä vähän nousi siinä. Mutta me otetaan seuraavan kerran varmaan laukkaa vasta tuossa metsätiellä. Rauhaa. Ihan rauhassa. Hyvä! Ja kohta ollaankin Eksun kanssa takas tallissa. Nyt me ollaan vähän ravailtu tonne tallille päin. Eksu menee kyllä aika innolla tällä hetkellä. Me nyt rovattiin tuolta tänne ja talli on siis ihan tossa vieressä ja tossa on toinen kenttä, niin me varmaan mennään tälle kentälle ottaa semmoset pikku loppukäynnit, koska nyt kun on kylmä, niin nyt on tärkeää, että tekee tarpeeksi pitkät alku- ja loppuverkot. Eksu meni kyllä siis tosi hienosti, varsinkin tossa loppupäässä, niin hän oli ihan innoissaan, mutta toki hän aina kotiin päin tulee pikkasen innokkaammin. No hei! Heippa pikkuset! Moi! Te tulitte tervehtiä Eksua.
nyt me ollaan jonkin aikaa kävelty Exun kanssa tällä toisella kentällä. Äsken tuolla toisella kentällä nimittäin ainakin irtojuoksutettiin jotain heppoja. Siellä paremmalla kentällä, missä on aidat, niin me ei nyt menty sinne, mutta me ollaan nyt tässä hetken aikaa kävelty, niin me ollaan varmaan kohta mennyt tuonne talliin päin. Ja näin lähdimme kohti tallia. Sitten mä annan Exolle ruuat ja sitten mä hoidan hänet ja vien hänet vaan tarhaan. En tänään tee mitään ihmeellisempää tallilla. Mä vaan nyt ratsastin hänet kivasti tuolla maastossa. Eksutti aina ravaa tarhaan. Siellä on Exun kaverit. Ja tähän loppuun, kuinka saada tilsat pois hepalta. Eli tässä sulla on sit heppa ja sitten tässä on hänen tilsansa. Exulla on nyt tässä kaviossa tollanen. Ja tää on siis ihan tälleen jäässä, todella kova, että tää ei lähde niinku tästä pelkällä kaviokoukulla. Eikä kannatakaan alkaa suoraan tästä kaviokoukulla kaivaa, koska se voi sattua sitten hevosta. Eli mä itse otan aina tilsat pois sillä tavalla, että mä laitan johonkin tämmöiseen kuppiin kuumaa vettä. Sitten kun tässä on tää kavio, niin kaadetaan tätä vettä tonne kavio yläosaan. Tai niinku tänne. Niin sitten se vesi menee tuosta tuonne kavion niinku sisälle, ton jään ja kavion väliin. Niin, niin sit tää tilsa lähtee sulaa pois sieltä kaviosta. Sitten katsotaan, että jos tää tilsa nyt lähtisi. Eli mä ihan kevyesti ja noin helposti se lähtikin. Tälleen te olette saanut tilsan pois kaviosta. Ja normaalistihan tilsat siis lähtee ihan pelkästään kaviokoukun avulla tosi useasti, mutta tässä tapauksessa nyt oli jäätyneet tilsat pikkuponilla, niin tarvitsi vähän vettä. Mut kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti nähdään ensi videossa. Moikka!